Tervetuloa talouden aitiopaikkaan. Vieraanne on tällä kertaa liikemies ja Tokmannin perustaja Kyösti Kakkonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Vai pitäisikö sanoa, kun olemme sinun luonnosi, että minulle tervetuloa? No, puoli ja toisin. Kyllä. Toisimme tervetulleeksi tänne. Näin on. Pohjois-Karjalassa eletään aika mielenkiintoisia aikoja nykyään. Valtiovallan toimet ovat vieneet tai viemässä meiltä vastaanottokeskuksia, prikaatin, opiskelupaikkoja, metsäkeskus jäi saamatta. Ollaanko Suomea keskittämässä entistä pienemmälle alueelle? No kyllä, se valitettavasti siltä vahvasti näyttää. Meillä näyttää olevan vallalla kehitys, jossa elämä keskitetään pääkaupunkiseudulle tai Kehä Kolmosen eteläpuolelle tai jos vähän laajemmin halutaan ajatella, niin se tulee pääkaupunkiseudun metropolialueelle, joka kattaa sitten varmaan alueen jostakin Porvosta Tammisaareen, Hankoon, mikä siinä onkin, tämä tiehanke myöskin on ollut Kehä 5. Se tietysti tuntuu aika surulliselta, että yhtäältä meidän päättäjät puhuvat koko ajan, että valtiollisia toimintoja voidaan hajasijoittaa. Ja nyt sitten nämä käytännön teot ovat ihan päinvastaisia. Tämä on äärimmäisen surullista kehitystä muun Suomen kannalta. No mitä mieltä olet tästä kaavailusta kuntauudistuksesta, että Pohjois-Karjalaan jäisi vain 3 kuntaa? Se, että missä tilanteessa Suomen kunnat ovat, niin on tietysti myös tehtävä välttämättömiä toimia. Kuka sitten on niin viisas sanomaan, että pitääkö täällä Pohjois-Karjalassa olla 3 kuntaa vai 5 kuntaa vai mikä se oikea lukumäärä on. Se, että jos näitä toimia ollaan tekemässä väkivaltaisesti, niin varmasti sitä keskustelua käydään vielä kuntaliitosten jälkeenkin. Itsessään tämä kuntien itsemääräämisoikeus on yksi tärkeä pyhä asia tämmöisessä demokraattisessa valtiossa. Mutta tietenkin, onko sitten tämä kuntarajojen väkivaltainen muutos se ainut oikea ratkaisu, jos virkamiehet saavat jäädä 5 vuodeksi töihin ja kulusäästöjä ei kuntiin synny. Minusta kun tuntuu, että tärkeämpää kuitenkin viime kädessä olisi kuntien välinen yhteistyö, seurannan yhteistyö, koulutuksen, sairaanhoidon ja niin edelleen muodossa, että löydettäisiin yhteisiä tehokkaita toimintayksikköjä, koska riippumatta siitä, että yhdistääkö näitä kuntia, niin sitä kautta ne säästöt ainoastaan syntyvät. Kyllä. No, mitä mieltä olet tällä hetkellä pohjois-karjalaisesta vallankäytöstä, kuuluvuudesta? Ensin meni lääni, sitten meni osittain yliopisto, nyt menee vaalipiirikin. Kyllä se vaan on niin, että aina isomman ehdoilla mennään. Ja nyt kun meistä tulee Savon kanssa yhteinen vaalipiiri, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, että siellä on näkyvämpi alue, suurempi kannatusalue, Kuopion seutu, ja todennäköisyydet kertovat, että sieltä tullaan valitsemaan suurin osa kansanedustajista. Että jos meillä on 6 kansanedustajan mandaatti tällä hetkellä, niin väitän, että keskimäärin tulevina aikoina se ei tule säilymään. Ja se tarkoittaa sitä, että pienet puolueet ovat heikommassa asemassa ja ainoastaan ehkä joku keskusta ja sosiaalidemokraatit voi olla varmoja siitä, että myöskin täältä meitä seutukunnalta tulee heille omat edustajat. Tämä edellyttäisi myöskin sitten hyvin vahvoja näkyviä persoonia. Ja se myös saattaisi edellyttää sitten suurempia mainosbudjetteja, koska nyt ei se vaan sitten enää riitä, että karjalaisessa mainostaa, vaan sen jälkeen pitää mainostaa myöskin Savon Sanomissa. Luuletko, että jatkossa savolaiset kansanedustajat sitten ajavat myös Pohjois-Karjalan puolta? No meillä on vähän huonoja kokemuksia, siis valitettavasti näin on todettava, savolaisen sanan pitävyydestä. Se on ollut kyllä aikamoinen saippua kupla, että onko sitten tämä yliopistouudistuskaan, onko se tapahtunut meidän ehdoilla, siitä voisi kysyä yliopistoväeltä aidosti. Jo pelkästään tämä Varkaus-Joensuu tie 23
hanke, joka on ollut maakuntaliittojen yhteistavoitehankkeena pyhästi isosti sovittuna asiana, että se toteutetaan ensitilassa, niin aina se vaan sitten on jostakin syystä viime metreillä, viime hetkellä jäänyt sinne seuraavaan kertaan. Ja sitä seuraavaa kertaa me on tarvittu tässä jo odotella 15 vuotta. Niin, nyt se on hamassa tulevaisuudessa. Niin. Mitä se merkitsee meillä esimerkiksi yrittäjyydelle? No, sen tien merkitys semmoisena logistiikkaväylänä on kyllä myös palvelurakenteelle, kaupalle, teollisuudellekin. Se on kyllä todella tärkeää, että kyllä raskaan liikenteen pääkuljetusvirrat kulkevat tie numero 23 kautta. Ja se nyt tuossa kunnossaan mäkisenä ja mutkaisena, siellä ei löyty edes turvallisia ohituspaikkoja, niin onhan sitä hankala käyttää. Ja se niin kuin on, se on myöskin lisäkulunkia, menee enemmän aikaa sen matkan tekemiseen ja sitten sitä matkaa ei tehdä niin turvallisesti. No nyt kun Puhosport teki konkurssin, niin Keskarallaan syntyi rakennemuutosalue ja sen jälkeen on puhuttu kovasti Kiteen seudulle suunnitelusta jätteenpolttolaitoksesta, joka toisi jopa 100 miljoonan euron investoinnit sinne. Siitä huolimatta tuntuu, että semmoista maakunnallista yhteistä tahtoa Kiteen puolesta ei ole ollut, vaan edelleen Joensuussa esimerkiksi puhutaan paljon varkaudesta. No sitä minäkin olen tässä kyllä hämmästellyt ja kyllä minä ihmettelen meidän maakunnallisia vaikuttajapolitiikkoja ja heidän toimiaan, että ensiksi valtalehdessä kerrotaan pääsääntöisesti 90% poliitikot, kunnanvaltuutetut, kaupunginvaltuutetut kertovat, että tämä on hyvä asia, tätä kannatetaan ilman muuta, mutta, ja sitten tulee se iso mutta, joka jättää sitten tilaa semmoiselle poliittiselle pelille ja luihuilulle. Tämä päätöksenteko ja tämä valmisteluprosessi niin ei täytä kyllä minkälaisen yrityselämän corporate governance, hyvän hallinnon tavan perusperiaatteitakaan. Samat henkilöt ovat siellä valmistelemassa ja päättämässä ja eri vaiheessa vaikuttamassa, että tulee tietyn näköinen tietyllä tavalla haluttu päätös. Nämä porttihinnat ja muut vetkuilut, minä tiedän, kun olen nähnyt näitä erilaisia laskelmia, että niitä voidaan tehdä sen näköiseksi kuin halutaan. Aidosti tässä tarvitaan sellaista tahtotilaa, että jos me halutaan Pohjois-Karjalaan työpaikkoja, niin nyt on tilaisuus poliitikolla näyttää se, että Pohjois-Karjalaan voidaan synnyttää Kiteen alueelle satakunta työpaikkoja ja sitten ne kerrannaisvaikutukset vielä päälle. Muu, jos tästä poikkeava päätös tehdään Savon hyväksi, niin muu on tavallaan poliittista peliä, semmoista niin kuin huonon ekon pönkittämistä ja yrittäjyyteen kaunaisuudella suhtautumista, koska ei se kunnallinen toiminta ole ainut autuus. Kunnallisen toiminnan kautta ei varmasti niitä oikeita kulusäästöjä saavuteta. Ja nyt voidaan tehdä yhden vuoden laskelmat, vääristelevät laskelmat ja todellisuudessa sitten parin vuoden kuluttua todeta, että hitto, nyt tämä olisi ollutkin tämä toinen vaihtoehto paljon parempi, mutta minkäs teet, kun tämä tie on jo kuljettavaksi valittu, ei voi enää pakittaa. No sinä olit mukana kehittyvien maakuntien Suomessa, joilla oli kuitenkin aika hyvät lähtöperiaatteet. Haluttiin maksullisella arvovaikuttamalla tukea poliitikkoja, jotka ajattelevat koko Suomea, ajattelevat yrittäjyyttä. Mikä sinä meni pieleen sitten? Niin, tämä KMS on osoitus siitä, miten media ja tietyt poliittiset tahot voivat kääntää mustan valkoiseksi tai valkoisen mustaksi tässä tapauksessa. Ajatus oli aatteellisesti jalo ja hyvin idealistinen tukea osaavia kansanedustajakandidaatteja puoluekannasta riippumatta. Siellähän avustuksia tuli viidelle eri puolueelle puoluekartan eri laidoilta. Ainoastaan pitäen siellä reunaehtoina ymmärtämystä yrittäjyyteen ja halua toimia Suomen isänmaan hyväksi, luoden työpaikkoja ja katsoa tulevaisuuteen. Ettei pelkästään niin kuin suunsoittajat ja laulajat ja juoksijat ja mannekiinit ja muut tämmöiset niin kuin olisi
jo oman ison julkisuuden takia etuoikeutettuja. No sitten tätä alettiin niin kuin katsoa, että hyvänen aika, että tämä oli ihan uusi ilmiö, että puolueettomasti haluttiin jakaa kohtuun merkittävä summa eri tahoille, niin tuli tämmöinen niin kuin vastavoima, koska tämä oli aivan uutta Suomessa ja oli totuttu siihen, että on ammattiyhdistysliike korruptiota ja sitä rahaa, joka on jäsenten hyvinvointiin kasattua, verotuksessa vähennettyä rahaa, niin että sitä voidaan antaa niin kuin yksipuolisesti tietylle poliittiselle taholle. Ja nyt sitten tulee niin kuin yrittäjäpiirissä sellaisia tahoja, jotka katsovat Suomen etua laajasti. Niin ehkä sitä vähän pelättiin, että hei, että tuleeko tästä isompikin ilmiö, että alkaako muutkin toimia näin. Tämähän on epäreilua. Te tuutte meidän leikkikehään ja no me ei leiki kyllä teidän työkaluilla. Että nyt me on tällä hiekkalaatikolla saatu mellasta, että pahus viekö, että pojat, nyt tähän pitää jotain keksiä ja löytää joku inhottavuus, että saadaan teidät mustamaalattua. Ja kyllä tässä sitten media teki oman osansa, nimenomaan Etelän media, jota haukutaan, mutta tosiasia. Siinä katsottiin, että ei tätä näin voi tehdä, että jos sieltä olisi ollut jotain helsinkiläisiä pääkonttorimiehiä asialla EK:sta, niin sitten tähän olisi varmaan suhtauduttu toisella tavalla, mutta tämähän oli ihan väärin, että tullaan vielä täältä peräpohjukoilta ja eri puolilta muualta Suomea, niin kyllähän sen tämmöinen hyvä ilmiö piti teurastaa heti alkuunsa. No maksullinen arvovaikuttaminen on asia, mitä me voimme kaikki aina miettiä, että mikä sen tulevaisuus Suomessa tulee olemaan. Mutta niin, sen verran sanon tuohon, että niin todellakin tämä maksullinen arvovalinta vaikuttaminen, sitähän tapahtuu ja on tapahtunut koko ajan. Siis karkeasti katsottuna siitähän on kysymys. Siis antoi kuka tahansa, kelle tahansa, minkä verran tahansa, jos toinen on poliitikko, niin on joku ajatus siitä, että miten hän toimii, ajaako hän niitä sinun tavoitteita tai sinun edustamasi ajatusryhmän tavoitteita, sen ammattiryhmän tavoitteita, puolueen tavoitteita. Aina on niin kuin tämä kuitenkin taka-ajatuksena, ei pelkästään sen takia anneta jollekin rahaa, että hänellä on hyvät hampaat. Onko se yrittäjän raha jotenkin sitten syntisempää kuin SAK tai ruotsalaisen säätiön? No, se, että yrittäjien mukaan tulo oli niin kuin vähän uusi ilmiö, että vähän maailmassa pärjänneet yrittäjät alkoivat niin kuin nostaa päätänsä ja niin kuin oikeutetusti vaatia sitä niin kuin oman äänensä kuuluvuutta. Yrittäjiähän on totuttu pitämään semmoisena hiljaisena, vaatimattomana osapuolella, että sitä palloa voi potkaista aina jokainen vuorollaan ja ne ei edes älähdä kipua tuntematta. Kaikki voi tehdä mitä haluaa ja tämä oli uutta tietysti, siihen ei ollut totuttu, niin kuin aikaisemmin mainitsin. Se sitä vastoin, mikä on niin kuin yhteiskunnan erityissuojeluksessa, niin on tietysti tämän erään kielivähemmistöryhmän, 3% marginaaliryhmän kaikki toimet. Tekee ne mitä tahansa, puhuu ja pettää ja valehtelee, ajaa mitä motiiveja tahansa, niin se on aina pyhää ja oikeutettua. Se on niin kuin kaiken yläpuolella, että Ruotsin vallan aika tuntuu se sortohistoria edelleenkin jatkuvan. Kyllä. No sinulla on Suomella töissä rintanappi. Olet myös tehnyt melkoisen kulttuurityön design-kokoelmallasi. Aloit kerätä lasia ja keramiikkaa silloin, kun kukaan muu Suomessa ei arvostanut sitä. Mistä se johtuu? No siihen on moniakin tekijöitä, mutta jotenkin jo opiskeluaikana olin viehättynyt taiteesta. Kävin aika usein Modernan museossa Tukholmassa katselemassa erilaisia isoja hienoja näyttelyjä, joista Suomessa ei voitu edes uneksiakaan, että siellä oli Matisseeta ja Sakallia ja Picassoa ja vaikka mitä. Ja sitten pikkuhiljaa, kun oli mahdollisuuksia, niin pitkän tien jälkeen esimerkiksi pienen harharetken jälkeen öljymaalauksissa, niin sitten minua tosin vähän autettuna ja valistettuna ystäväni, joka oli ensimmäinen designista väitellyt, niin hän kertoi minulle, että kyllä kansainväliset sijoittajat keräävät nyt ja taiteen harrastajat ymmärtävät nyt 20-luvusta.
että jos niin kuin katsotaan vähän niin kuin kalenteri, niin 30-luku tulee sitten niin kuin varmaan seuraavan, että se voi nousta vahvastikin fokukseen. Ja tässä on vain se etu, että suomalaiset design-taiteilijat lasissa ja keramiikassa olivat maailman parhaita 30-50-luvulla, ja sitä taidetta on hankittavissa nyt kohtuudella Suomesta. Pitäisikö meidän katsoa vähän, minkälaista no se voidaan, ja siitä, no voidaan katsoa. Ja sitten minä niin kuin siitä pienen kärpäisen pureman sain aloittain Toini Muonan keramiikkatöistä, ja juttu on paisunut ja kasvanut. No niin. Näin se alkoi. Hyvä. Katsotaanko? No, siinä ollaan aika paljon kokoelmastasi Espoossa modernin taiteen museossa, mutta ilmeisesti paljon muuallakin. Kyllä. Töitä on varastoituna usein eri paikkoihin ja eri museoihin. No, tässä on yksi ilmeisesti päävarastoista. Mitkä näistä ovat sinulle rakkaita? No, tai joilla on hyvä tarina? No kyllä tässä on paljon rakkaita. Tässähän on muun muassa lasimestareiden Sarpanevan, Virkkalan, Kynnen Nymanin, Kai Frankin, Toikanien niin edelleen töitä. Ja keramiikassa tästä voi ainakin mainita Toini Muonan, Mikael Schilkin, Pirja Kaipiaisen, Kyllikki Salmenhaarin, Aune Siimeneksen ja niin edelleen ja niin edelleen. No, tuossa on mielenkiintoinen Birger Kaipiaisen työ. No kyllä, se on totta. Tällaisia, niin kun hän teki 3 kappaletta aina elämänsä hyvin dramaattisissa tilanteissa. Ja kun hänen vaimonsa kuoli ja kun hänen äitinsä kuoli ja mikä se kolmas on, sitä minä en muista, mutta mulla on näistä enkeleistä 2, harppua soittava enkeli on tämän nimi. Tämäkin kirjatyö, eli kirjoissa kuvattu. Tämä kuvaa taiteilijan sen hetkestä elämäntilannetta. Ja ilmeisesti aika synkkä oli sillä hetkellä mieli. Varmasti. No, sinulla on myös näin täällä kokoelmassa presidentillisiä ulottuvuuksia, eli urkkiin liittyvää. No joo, siis nythän näillä töillä kaikilla on oma tarinansa. Näillä on omat nimensä, nämä on usein luontoon liittyviä, ja luonnosta nämä aiheet usein on otettukin, mutta tässä on Virkkalan puumuottiin tehty työ, jonka nimi on Pilkkiavantoja. Voi, tämä painaa melkoisesti. Autatko mä? Pilkkiavantoja. Tässä on aivan oikea pilkkiavannun muotokieli, aivan kun taas repästy tuolta jäästä. Urkki sai tämän 70-vuotis lahjakseen. Ja sitten hän ihastui tähän työhön sen verran, että hän lahjoitti sitten, kun hänen ystävänsä Bresnevi täytti vuosia, niin hänelle myöskin valtion virallisena lahjana samanlaisen. Näitä on tehty 8 kappaletta, ja tämä on Bresnevin kappale, varakappale. Nämä ovat kaikki erilaisia uniikkeja, koska nämä on puumuottiin tehtyjä. Kaikki erilaisia, mutta kun oli valtion virallisesta lahjasta kysymys, niin piti lähettää toinen kappale erikseen, että urkki ei tarvitsisi nolostua ojentaessaan kappaleita, sirpaleita ystävälleen. Bresnevin perikunnalla on tällainen, eräs saksalaisessa museossa on tällainen, Tamminiemessä on tällainen ja minulla on tällainen ja ehkä pari voi olla jo rikkikin näistä. Mitä niin, eli 800 on ehkä vielä 6 jäljellä. Ehkä, niin kuvittelisin. Kokeillaan, ettei tämä mene rikki. No niin. Nyt tämä painaa nimittäin yllättävän paljon, niin vaatii tässä yhteistä koordinaatiotyötä. Noin, hyvin. Kyllä näillä hyllyllä riittää esine, että ilmeisesti 1000 on kysymys. Siis vähän niin kuin lappalaisilla niitä töitä on kummallakin puolen puita, niin kuin porojakin heillä. Kyllä. No, lähdetäänkö istumaan vielä ja juttelemaan, minkälainen on Kyöstin tuleva kesä? No mikä siinä, lähdetään vaan. Niin, mitä sitä kuuluu Kyöstin kesään? No, kesästä tulee hyvin kiireinen ja aktiivinen, niin kuin tavallaan suomalaisten kesään kuuluu tämmöinen hyvin suuri toimeliaisuus. Että on Savonnan balettijuhlat. Talvella kerätään voimia siellä työpaikoilla, että jaksetaan kesällä sitten lomailla. Kyllä Savonnan balettijuhlat ja oopperajuhlat ja Kuhmon kamerin musiikkijuhlat ja erilaiset kulttuurikinkerit, moninaiset kuuluvat kyllä kesään, niin golfia pitää pelata ja kuntoilla ja ottaa aurinkoakin. En tiedä, uskaltaako tuohon sitten mennä verkkoja virittelemään tuohon kotirantaan, kun tuli niitä ei-direktiivejä, että pitää olla verkot merkattuna monimutkaisella tavalla, ettei suomalaisia säädöksiä rikkoisi.
niin kuin tiedämme tästä uudesta asetuksesta verkkokalastukseen liittyen, liput ja kaikki pitää signaalit ja huutomerkit laittaa, kun verkkonsa sinne laittaa veteen, että ei ole häiriöksi ja vaaraksi kaloille tai muillekaan. Kiitos EU. Kiitos EU. Mutta myös kuuluu Australian matka kesään. Eräs sukulainen on menossa naimisiin ja pitääkö piipahtaa Australiassa. Ja Boulevardin kiinteistöt, niitä ilmeisesti remonteerataan kovasti näitä no siellä, uusimpia ostoksiasi. Aivan totta, joo. Sielläkin hommat onneksi edistyvät, että kesän kynnyksellä siellä alkaa olla valmista. Hienoa. No, tämä oli meidän ensimmäinen talouden aitiopaikkamme koskien sinun ajatuksiasi. Viikon päästä keskustelemme valtakunnallisista asioista. Siihen asti näkemiin ja kuulemme.